Saksan kielen substantiivit. Der, das ja die-sukuiset sanat. Sinulle on ehkä tuttua artikkeleiden käyttö substantiivien kanssa englannin kielessä ja ruotsin kielessä. Eli the, en ja et ovat kaikki artikkeleita. Myös saksan kielessä käytetään samalla tavalla artikkeleita, mutta saksan kielessä substantiivit jaetaan 3 kieliopilliseen sukuun. Eli maskuliini der, feminiini die ja neutrisuku das. Samalla tavalla kuin ruotsin kielessä sinun pitää opetella, onko sana en vai et-sukuinen, saksan kielessä pitää opetella substantiivien kohdalla, onko kyseessä der, die vai das-sukuinen sana. Huomaathan myös, että saksaksi substantiivit kirjoitetaan aina isolla alkukirjaimella. Katsotaan sitten muutamia esimerkkejä der, die ja das-sukuisista sanoista. Aloitetaan der-sukuisista sanoista eli maskuliinista. Maskuliini sanana viittaa johonkin miehiseen, eli der-sukuisiin kuuluu kaikki miehiä kuvaavat sanat. Esimerkiksi der Vater, isä, der Bruder, veli, der Opa, isoisä, der Freund, poikaystävä tai miespuolinen ystävä, der Mann, mies, der Sohn, poika. Sitten myös monista ammateista käytetään der-sukuista sanaa, varsinkin silloin kun ammatin edustaja on miespuolinen. Näistä on monesti myös olemassa sitten naispuolisille ammatin edustajille omat terminsä. Mutta esimerkiksi lääkäri on der Arzt ja tarjoilija miespuolinen on der Kellner. Eli kaikki miehiin viittaavat sanat ovat der-sukuisia. Loput der-sukuiset sanat eivät noudata mitään tällaista muistisääntöä, vaan ne on opeteltava ulkoa. Katsotaan muutama esimerkki muista der-sukuisista sanoista. Der Hund, koira. Der Ball, pallo. Der Fernseher, televisio. Der Name, nimi. Der Tag, päivä. Der Monat, kuukausi. Der Zug, juna. Der Bahnhof, juna-asema. Der Laden, kauppa. Ja der Flughafen, lentokenttä. Die-sukuisiin eli feminiineihin sanoihin kuuluu sitten lähes kaikki naisiin viittaavat sanat. Esimerkiksi die Mutter, äiti, die Schwester, sisko, die Oma, isoäiti, die Freundin, tyttöystävä, die Frau, vaimo, die Tochter, tytär ja sitten naispuoliset versiot ammateista. Esimerkiksi die Ärztin, naispuolinen lääkäri ja die Kellnerin, naispuolinen tarjoilija. Loput die-sukuiset sanat on opeteltava ulkoa. Esimerkiksi die Familie, perhe, die Katze, kissa, die Woche, viikko,
Die Schule, koulu. Die Arbeit, työ. Die Fahrkarte, matkalippu. Die Polizei, poliisi. Die Uhr, kello. Die Stadt, kaupunki. Ja die Speisekarte, ruokalista. Viimeisenä meillä on vielä kolmas suku, eli das-sukuiset, eli neutrit sanat. Näihin ei liity mitään muistisääntöjä, vaan das-sukuiset sanat pitää opetella ulkoa. Katsotaan näistäkin muutamia esimerkkejä. Das Kind, lapsi. Das Baby, vauva. Das Pferd, hevonen. Das Fahrrad, polkupyörä. Das Buch, kirja. Das Jahr, vuosi. Das Spiel, peli. Das Haus, talo. Das Tier, eläin. Das Zimmer, huone. Das Krankenhaus, sairaala. Das Auto, auto. Das Telefon, puhelin. Das Handy, matkapuhelin. Das Restaurant, ravintola. Das Hotel, hotelli. Das Geld, raha. Monikollisten substantiivien kanssa käytetään aina artikkelia die. Esimerkiksi die Eltern, vanhemmat. Die Kinder, lapset. Die Brüder, veljet. Die Schwestern, siskot. Die Haustiere, lemmikit. Die Freunden, ystävät. Die Bücher, kirjat. Ja die Jahre, vuodet. Samalla tavalla kuin Englannissa ja Ruotsissa, myös Saksassa artikkeleilla on epämääräinen ja määräinen muoto. Der ja das-sukuisilla sanoilla epämääräinen muoto on ein ja die-sukuisten sanojen epämääräinen muoto on eine. Monikossa ei epämääräisessä muodossa käytetä artikkelia ollenkaan. Epämääräistä muotoa käytetään silloin, kun asiaa mainitaan ensimmäisen kerran, ja määräistä muotoa sitten, kun asia on jo ennalta tuttu tai aikaisemmin mainittu. Katsotaan vielä 3 esimerkkilausetta epämääräisen ja määräisen muodon käytöstä. Ich lese ein Buch. Kirja mainitaan ensimmäisen kerran, joten käytetään epämääräistä muotoa ein Buch. Das Buch ist sehr gut. Kun jatkamme samasta kirjasta puhumista, se on jo enneltään tuttu ja aiemmin mainittu, käytetään määräistä muotoa das Buch. Ich habe eine Katze. Kissa mainitaan ensimmäisen kerran, joten käytetään epämääräistä muotoa eine Katze. Mutta kun jatketaan samasta kissasta puhumista, käytetäänkin määräistä muotoa die Katze heißt Bella.
Kinder spielen Fußball. Jotkut lapset pelaavat jalkapalloa. Die Kinder sind froh. Nyt puhutaan niistä tietyistä samoista lapsista, jotka pelaa jalkapalloa, joten käytetäänkin määräistä muotoa die Kinder.